Pip. Heippa ihanat örvelyt muruset Indigo Ilves Tarotista. Mä melkein unoin kesken nimen, että mikä helvetti se oli. Indigo Ilves on se. Ja tässä olisi teille tulevan uuden kuun viestit. Eli se on uusi kuu Skorpparissa. Ihana syntymäpäivää kaikille skorpioneille. Mä en osaa puhua, koska skorppareiden kaudessa eletään. Katsotaan Moonology-korteista. Mä ongin sen sieltä jo valmiiksi esille, että vähän mitä fiiliksiä, mitä energioita nyt saattaa olla olemassa, saattaa nousta pintaan tämän uuden kuun myötä. Eli work through your fears, eli työskentele työstä pelkojesi kautta. Tämä kortti ennakoi uudelleen syntymään. Ajattele tilannettasi kuin feeniksinä, joka nousee omista tuhkistaan, kuten syntymä, kuolema ja uudelleen syntymä aspektista. Siitä on skorpionin energiassa kyse. Mitä tahansa, mitä se on, mitä sä oot nyt käynyt tai käymässä läpi, uusi alku on silti edessäpäin. Tilanne voi olla nyt hieman synkkä. Hyvin todennäköisesti se ei ainakaan ole sateenkaaria ja yksisarvisia. Mutta tämä tilanne on syvää ja muotoa muuttavaa, transformoivaa. Tämä kortti kertoo myös, että jos sinä tiedät olevasi maaginen, nyt on loistava aika käyttää tätä sun magiaasi. Tämä kortti voi ennakoida myös seksuaalisempia aikoja. Ja jos sä oot kokenut olees jotenkin tyhjiin imetty, niin emotionaalista intiimisyyttä on myös tarjolla. Skorpioni on merkki, joka haluaa mennä syvälle kehoon, mieleen ja henkeen. Joten kun tämä kortti ilmestyy, tai luonnollisesti tähän aikaan. Asioissa ei ole mitään pinnallista, mitä on nyt tulossa eteen. On aika päästää irti kaunoista, mitä pidät kiinni. Liiku poispäin mustasukkaisuudesta ja lakkaa olevasta hallitseva. Make an investment, eli tee sijoitus. Mihin sä haluat sijoittaa? Kehen sä haluat sijoittaa? Sijoitat sä toiseen ihmiseen? Sijoitat sä omaan ittees? Mitä sä haluat sijoittaa ja mihin? Semmoinen feeniks-lintu nousee tuhkasta. Se palamisprosessi ei monesti ole kauhean kiva. Välttämättä. En usko, että sitä kukaan aika hirveästi nauttii. Mutta se on koettava, että se uudelleen syntymä voi tulla. Vaikka ajat on ehkä synkät, niin tiedä, että uutta kaunista on tulossa tielle. Katsotaan Golden Universal Tarot-pakasta. Tulevan uuden kuun viestiä örvelöille. Uusi kuu Skorpionissa 2023. Mitä näkyy meille? No niin, tuomio pakan pohjalla. Ei semmosia pikkujuttuja välttämättä nyt käsitellä. Lanttien kymppi. Oikeudenmukaisuus käänteisenä.
Ja kohtalonpyörä. Täällä on nyt 3 kohtalonkorttia plus lanttien 10. Täällä on myös 10. Kohtalonpyörä on numero 10. Täällä on lanttien 10. Ja numero 20 suurta arkanaa. Täällä on niin kuin 10, 10, 10, 10. 40 neloset puhuu vakaudesta, ultimaattisesta turvasta, kun näitä on näitä niin monta. Kympit meinaa täyttymyksiä. Elikkäs all right, nyt kutsu käy. Mihin sulla kutsutaan, mihin suuntaan, mitä upgradingeja tekemään sun omassa elämässä tai sun omalla polulla. Tämä voi liittyä myös työpaikkaan tai ihmissuhteisiin. Vanhan on jätettävä, niin kuin jäätävä taakse. Täällä arkkienkeli Gabriel soittaa tornia. Torniahan se soittelee, että herätys. Ja täältä noustaan arkuista ylöspäin. Eli jätetään sinne ne ruumiit, mitä ne kehot, nahkapussit, mitä me ei tarvita enää, ja noustaan ylöspäin. Ja tässä puhuttiin sitä kanssa. Eli nyt on uudelleen syntymän aika. Tuomio meinaa uutta mahdollisuutta, uutta elämää ja nimenomaan ylösnousemusta. Tämä on nyt hirvittävän iso, tärkeä tämä skorpparin uusi kuu. Täällä saattaa oikeasti niin kuin kirjaimellisesti tulla nyt jonkinlainen kutsu. Ehkä sun omassa sisimmässä joku kirkuu, laulaa, kuiskailee, ei ole pakko kirkuu. Jotain uutta kohti, jotain muutoksia kohti. Ja jollekin tämä on jo työ, jollekin tämä on turva. Yleensäkin asiat ja rakenteet meidän elämässä. Lanttien 10. Tämä meinaa runsautta ja yltäkylläisyyttä. Ehkä taloudessa, kodissa, rakkaiden perheen kanssa. Tämä voi meinata taloudellista vakautta, taloudellista turvallisuutta, perintöä, perinteitä. Yleensäkin lantit puhuu, se edustaa maa-elementtiä, eli se on se turva, se on se vakaus, minkä me tiedetään ja luotetaan olevan koko ajan siinä tassujen alla, kun me kävellään. Kun me kävellään, niin me ei edes tiedosteta sitä, me vaan tiedetään, että se on siellä, joka askeleella se maa. Ja se on siellä kantamassa. Ja tämä edustaa nyt sitä kantavaa voimaa, mitä sulla on ympärillä. Keskiössä kääntäneen. Mä en osaa puhua, eikä mulla ajatus pyöri. Käänteinen oikeudenmukaisuus vaan kortti, niin on. Ja joku tilanne on nyt tosi pahasti epätasapainossa. Voi olla, että sä oot itse epätasapainossa omassa tilanteessa tai omassa elämässä. Voi olla, että mitä tää vaakas on keskellä. Toisella puolella on lanttien 10, toisella puolella on kohtalon pyörä. Ehkä jollakulla on tunne, että asioiden täytyy muuttua, asiat täytyy laittaa liikkeelle ihan uudella tavalla, että se level up, että se semmoinen ylösnousemus voi oikeasti tapahtua. Joku asia on voitu ehkä nähdä tai kokea tai jopa toimia sen kanssa jollain tavalla liian mustavalkoisesti. Maailmassa on hirveän, dualismia on totta kai mustavalkoinen, hyvä, paha, mutta siihen musta ja valkoisen ja hyvän ja pahan väliin jää hirveä värien ja asioiden spektri, mitä on olemassa, ei ole pelkästään musta ja valkoista, ei ole pelkästään hyvää ja pahaa, nättiä ja rumaa. Ja jollakulla täällä saattaa nyt olla tarvetta tarkastella näitä asioita, että ei ole olemassa nyt vaan kyllä tai ei, tai hyvä tai paha. Eli tämmöistä ehdottomuutta, minkä mukaan ollaan ehkä toimittu tähän mennessä, ja se on voinut kääntyä vahingolliseksi. Asiat lähtee liikkeelle eteenpäin. Nää, mitä tämä nyt työntää liikkeelle, tämä skorpionin uusi kuin mitä tahansa se itse kullakin on, niin nämä on niin kuin kohtalon pyörän eteenpäin tönäsemiä asioita. Ollaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, kun asiat lähtee etenemään, kun tämä kipeä tämä prosessi on käyty läpi, niin sitten me pyörähdetään sinne ylöspäin. Joku on, mä katson nyt tätä korttia, eikö siinä ole
niin kuin Anubis, jumalatar, muinaisen egyptiläisen Anubis. Jumala, anteeksi, sanoisinko jumalatar, jumala. Joku on pyörinyt tässä, sille naamaa on raapinut tuolta kärryn pohjan alta, mutta nyt sieltä ollaan nousemassa ylös. Eli se kaikkein kivuliaan, se kaikkein vittumaisin vaihe, se niin kuin nyt alkaa olla ohi ja nyt on aika sille uudelleen syntymälle. Lanttien klippi, miksi sinä olet täällä? Yes, so. Siinä on nippu, nippua me ei oteta. Mikä tässä tilanteessa pelottaa? Mikä sua pelottaa tällä hetkellä? Miten sä saisit ne pelot käännettyä voimavaraksi? Paljon ekstra kortteja. Miten te nyt näette? No tehän näette näin, kun käännetään kameraa. Lanttien kympin tarkentaa käänteinen sauvo ja lähetti ja aurinko. Molemmissa on tulee elementtiä. Täällä on leijona, oinasleijona, jousimies. Täällä on myös vettä, rapuskorpioni, kalat. Mutta oo mitä oot. Niin okei. Nämä kortit kimpassa, ne näyttää oikein hienolta. Sitä, että sä tuut saamaan sen, mitä sä oot tehnyt sen lanttien S:n kanssa, kun me aina puhutaan, että se on se kuuluisa siemen. Ja tässä on nyt se sun banaanipuu, se palkinto. Eli se potentiaali, se ihmissuhde, se työpaikka, se projekti, se joku puolisussa omassa itsessäs, se joku skillsi, mitä sä oot hoivannut, missä sä oot pitänyt huolta, minkä kanssa sä oot ollut kärsivällinen, minkä kanssa sä oot nähnyt työtä ja vaivaa, niin se palkinto on tässä. Siinä on sitä vakautta, siinä on sitä turvaa, turvallisuutta. Valo, ilo, onni, kasvu, runsaus, menestys. Mutta tässä on myös sitä ihanaa tämmöistä lapsenmielisyyttä, sitä leikillisyyttä, mitä elämästä ei saa ikinä unohtaa. Lanttien kymppi, joo, se on semmoinen hyvin runsas ja vauras ja siis hyvä kortti. Mutta lanttien kympissä saattaa olla joskus se semmoinen hyvin maallinen aspekti, että semmoiset mukavuudet on olemassa, mutta sitten sitä saattaa tulla semmoista peruskauraa. Mutta auringon kanssa sekin on siellä. Mutta sitten täällä on tämä käänteinen sauvojen lähetti. Se voi edustaa tulielementin ihmistä, ei ole pakko olla tulielementtiä. Joku, joka on hukannut sen ilon. Joku, joka on hukannut sen inspiraation. Tämä voi olla pessimismiin taipuvainen ihminen. Joku, joka ei halua tai uskalla työstää asioita, tarttua tilaisuuksiin. Joku, joka ei uskalla puhaltaa sitä liekkiä suuremmaksi, mikä siellä on. Tai mieluummin ehkä jopa niinku, tiedätkö, niinku tumppaa sen, sammuttaa sen, että no en mä nyt tämmöistä. En mä nyt ehkä tämmöistä vittiä tai kehtaa. Joku, jolta uhkaa tai jolta on uhannut sammu se liekki. Täällä on hirveän kaunis, turvallinen paikka tai mahdollisuus tämmöiselle tilanteelle. Mutta mikä on tämä? Onko tämä jotain sussa itsessäsi, tämä käänteinen sauvojen lähetti? Oikeinpäin se puhuisi luovuudesta, semmoista ihanasta purskahtavasta elämänmyönteisestä energiasta, joka lähtee kohti uusia seikkailuja, iloitsee ja nauttii elämästä. Mutta tässä se saattaisi olla semmoista leipiintyneisyyttä, missä se jotenkin se jännitys ja se leikkisyys on pois. Mutta sitten täällä on tämä aurinko.
Se paljastaa jotain. Aurinko aina näyttää, se valaisee. No se on auringon homma, valaista asioita. Se näyttää, miten se tuodaan takaisin. Mitä muutoksia sun täytyy tehdä itsessäsi ja elämässäsi tai siihen tilanteeseen, mihin tämä liittyy. Missä sun pitää herätä, minkä kanssa sä oot ollut tavallaan unessa tai horpeessa, mitä sun pitää jättää taakse ja mitä taas syleillä itsessäsi. Käänteisen oikeudenmukaisuuden tarkentaa Mikko J. Pitonen. Ja tällähän nyt on oikeasti saattanut olla joku tosi epäreilu tilanne. Täällä on joku tai jokin, mikä on voinut terrorisoida harmonia tai tasapainoa jossain asiassa. Tämä voi kirjaimellisesti olla vaikka avioliitto tai ihmissuhde. Se voi olla ihan mitä tahansa. Se voi olla myös sun oma sisäinen rauha tai vaikka työpaikan rauha, whatever. Joku, joka terrorisoi, joku, joka aina haluaa, että tämä tehdään näin. Mun tavalla, tai että mä haluan saada asiat keinolla millä hyvänsä. Ja tää puhuu ristiriidoista, vaikeudesta nähdä asioita oikein. Joku on kokenut täällä epäoikeudenmukaisuutta. Joku on kääntänyt tai kääntämään sillään selän tämmöiselle perseelle olevalle tilanteelle, missä on toimittu hirvittävän mustavalkoisesti. Joku, joka näkee asiat vaan kyllä tai ei, on tai off, ruma tai kaunis. Ja täällä on tyyppejä kävelemässä pois, että niin kuin, en mä tämmöistä enää kattele. Jatkuvaa vaakakuppien heilumista, että jotain parempaakin on. Jotain muuta kuin tämä. Kohtalon pyörän tarkentaja, ne tuli haasteasentoon, maljojen kuningas ja lanttien kolmonen. Ja kun ne ei tule oikein päin eikä käänteisenä, vaan ne tippuu tälleen poikittain, ne on silloin haasteena. Eli millä tavalla me kohdataan nämä kortit? Ne voi olla kummin päin tahansa. Maljojen kuningas saattaa edustaa oikein päin ihmistä, joka on vakaa, turvallinen, syvästi rakastava, syvästi tunteva, syvästi omiin vilpittömiin, sekä positiivisiin että negatiivisiin tunteisiin yhteyksissä oleva ihminen. Hän, joka seisoo tai istuu valtaistuimella järkähtämättä vaikka ympärillä, kuinka raivoo se meri. Et ympäröivät olosuhteet ei hetkauta tavallaan häntä, hänen rauhaansa. Käänteisenä se taas voi olla joku, joka ei ole kosketuksissa tunteisiinsa, joku, joka pitää omat tunteet käsivarremitan päässä tai joku, joka ei halua kokea tai hyväksyä omia tunteitaan. Lanttien kolmonen, se puhuu yhteistyöstä, yhdessä pelaamisesta, sitä, että tuodaan omat vahvuudet saman pöydän ääreen ja rakennetaan niistä jotain upeata ja kaunista ja mahtavaa. Ja saman pöytään me tuodaan myös ne heikkoudet, ne heikot puolet ja ne nakataan siihen. Rehellisesti, häpeilemättä, tarkastella niitä ja sitten yhdessä me lähdetään vahvistamaan niitä toisten avulla ja toisten tuella. Me voidaan vahvistaa niitä meidän omia ja toistemme niitä heikkouksia, auttaa toinen toistamme rakentamaan vahvempia, parempia perustuksia. Eli tämä kohtalonpyörä, asiat ja muutokset, mitä tulee tapahtumaan, onni kääntyy, asiat tulee muuttumaan paremmaksi ja uudelleensyntymä on täällä. Mutta lähetkö sä siitä paikasta kääntäneen lanttien kolmonen meinaa epäsopivuutta, sitä, että ei osata, ei haluta toimia yhdessä, heikkoja perustuksia. Lähetkö sä, tai kohtaatko sä tämän uuden tai tämän herätyksen, wake up call, kohtaatko sä sen silleen, että sä et halua käydä tätä läpi, sä et halua kokea sun tunteita, sä et halua kommunikoida niistä, sä et halua edes yrittää pelata yksin, vaan koska tää mun tapa on niin kuin, mä oon tehnyt näin aina ja tää on hyvä ja mä teen nyt niin kuin vastakin tälleen. Vai vastatko sä siihen herätykseen myrskyjenkin keskellä, että heitä tehdään yhdessä? Rakastaen, isolla sydämellä. Niin, mitenkä se on?
Keskiössä on täällä joku sotku. Joku, joka on tosi epätasapainossa, epäharmoniassa, joku epäreilu tilanne, ristiriita. Se on nyt se, kun sä laahaat siellä pyörän pohjalla, sun naama laahaa, sitä sille raapiutuu siihen. Se on jotain semmoista. Joku tilanne ei ole mustavalkoinen ja joku tilanne täytyy kohdata oikealla tavalla. Täällä on valo ja lämpöä, leikkisyys, leikkimielisyys, ilo ja inspiraatio. Se on tuotava takaisin. Mutta halusit tai et, sä oot jo tässä muutoksessa, sä oot jo tässä muutoksen keskellä. Asiat on muuttunut tai ne tulee muuttumaan. Että se, millä tavalla sä siihen vastaat, millä tavalla sä otat sen vastaan, niin sehän sitten taas riippuu susta. Eiks niin? Katsotaan loppuun vielä Jumalattaren viestiä. Uusi kuu Skorpparissa. Mitä viestiä on örvelöillä? Mä en sitten ole käyttänyt tätä Jumalatar-pakkaa tosi pitkään aikaa, niin nyt pitää olla sitten joka tunkinnassa mukana. Kenellä Jumalattarella on meille viestiä? Oi, Jumalatar Isolt, Undying Love, kuolematon rakkaus. Rakkaus, minkä olette jakanut, on ikuista, huolimatta tilanteesta. Tässä on nyt iso vahvistus jollekulle, huolimatta ulkoisista olosuhteista, huolimatta vaikka siellä on sitä myrskyä, se rakkaus on ja pysyy, se on ikuista. Tämä kortti saattaa myös puhua ihmisistä, rakkaista, jotka on siirtynyt toiselle puolelle. Ja ne muistuttaa, että vaikka meidän ruumis lopulta joskus kuolee, niin se sielu on ikuinen ja samaten se rakkaus. Hänen viestinsä on: rakkaus sun romanttiselta kumppaniltasi on ikuista, huolimatta ulkoisista olosuhteista. Joku meinaa, jollekulle tämä meinaa sydämen paranemista. Ja joku on paranemassa toisenlaisesta menetyksestä. Jonkun täytyy päästä irti vanhasta ihmissuhteesta tehdäkseen tilaa uudelle. Rakkaus, minkä sä oot lähettänyt tähän maailmaan, on tärkeä osa sun jumalallista tarkoitusta. Ja sun edesmennyt rakkaasi on onnellinen ja hän lähettää sulle rakkautta. Siinä oli ihana kaunis viesti tulkinnan loppuun. Pakan pojalle jäi Mother Mary, äiti Maria, expect a miracle, eli odota ihmettä. Have faith that your prayers have been heard and are being answered, eli usko siihen, että sun rukouksesi on kuultu ja niihin vastataan. Voit odottaa ihmettä. Mitä sä oot rukoillut hartaasti, vilpittömästi, puhtaasta sydämestä, puhtaasta rakkaudesta? Älä luule, että sun rukoukset on mennyt hukkaan. Mun piti tehdä tähän nyt tämmönen pieni leikkaus, koska mä kerkesin jo katkaista ton videon kaikkien loppuläsytysten kanssa, mutta mun piti tulla takaisin oikeasti korostaa tätä kuolemattomuuden teemaa. Meillä on 3 korttia, isoja kortteja, mitkä puhuu nyt nimenomaan sitä kuolemattomuudesta. Meillä on tuomio, joka puhuu uudesta elämästä, uudelleen syntymästä, eli kuolemattomuudesta, sen sielun tai rakkauden kuolemattomuudesta. Meillä on
Uusi kuu Skorpionissa, joka puhuu uudelleen syntymästä, elämästä kuoleman jälkeen, uudesta mahdollisuudesta, myöskin kuolemattomuudesta. Ja sitten meillä on Jumalatar Isolt, kuolematon rakkaus. Eli tämä on ihan hirvittävän suuri teema nyt tämä kuolemattomuus. Jollakulla tämä saattaa nyt oikeasti olla kuolematon rakkaus. Ja joillekuille tämä on viesti edesmenneeltä rakkaalta, että hän ei ole oikeasti poissa, eikä se rakkaus varsinkaan ikinä kuole. Mutta oli tämä se tilanne tai jonkun olemassa olevan ihmisen kanssa tässä hetkessä täällä nyt, se rakkaus ei kuole, se ei mene pois. Täällä on tämä epäharmonia, epätasapaino, tämä, mitä täytyy selvittää. Mutta täällä on kaikki aspektit vapautuu tuommoisesta nihkeestä energiasta ja nihkeestä syklistä. Tämä on vaan hirvittävän kaunis. Mä jäin katsomaan tätä tuon tulkinnan jälkeen, kun mä jo lopettelin. Mun piti tulla nyt takaisin ja mähän muokata tätä videoa. Että mä en nyt voi tarpeeksi korostaa tätä. Ja tosiaan täällä vielä pakan pohjimmainen äiti Maria, odota ihmettä. No nyt. Mä haluaisin kovasti kuulla teidän tuntemuksia ja fiiliksiä tästä tulkinnasta. Musta on aina ihana lueskella niitä. Kiitos, että jaksot mulkoilla tänne asti. Ja jos oot uusi mulkoilija, niin pistä ihmeessä kanava seuraukseen. Tökkää sitä kelloa, ettei uudet tulkinnat mene ohi. Ja mua pystyy seuraamaan TikTokissa, Instagramissa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Kaikki niille tulee juttuja, mitä ei täällä YouTubessa luonnollisestikaan ole. Tuolla Instagramissa on muun muassa lähes päivittäiset kortin nostot. Ja jos sä haluat tilata henkilökohtaista tarot-tulkintaa muuta, niin vielä tämän kuun ajan ainakin siihen on ehkä mahdollisuutta. Voi olla, että sen jälkeen mä pistän luukut kiinni, mun tarvitsee levätä. Mutta ohjeet on tuossa laatikossa alhaalla, on ystävällinen ja luonne ajatuksella läpi. Voi olla, että jostakin täytyy ehkä kieltäytyäkin. Mä katson niitä vähän oman jaksamisen mukaan. Mutta siunaus teille rakkaat örvelöt, olette ihan äärettömän rakkaita. Me nähdään taas. Moikka!